Return. Katso, oi, vaan ilmesty pari avaint. Vaan ilmesty. Okei, jos te haluatte boksia auki, te tiedätte mitä chatti pitää olla täynnä. Okei. Okay. Kerran vielä, tehdään se kerran vielä. Okei. Okay. Nyt tulee puukko. Tulee reeri. Ohoi. Mitä toi kananmuna tulee trollaa? Ai, okei, striimi haluaa tän aukilla. Avataan tästä. Ei tiedä, missä se puhuu. Tulee puukko. Oi, sieltä se tuli, vitsi. Onks mun muuten pää? Eikä mun mitään muuten oo. Ei pala. Onks se muuten mukaan? Mä näin kyllä se ei toi muuten. Kyllä tää toimii. Okei, vielä kerran, jos te haluatte oikeesti nähdä, tiiätsä, et Musta Barbari saa puukon, niin huutakaa Uffeli vielä kerran teille. Okei. Okay. Vielä kerran vaan sen takia, että mä saan tästä. Peligaben. Ai, okei, mä uskon teit. Surprise, motherfucker! Sieltä tuli! Oi, moro! Sieltä tuli! Älä jaksa! Älä jaksa, tuli kun ne keskeltä! Ei! No niin, vitsi! No niin, viile! Mä sanoin sulle, Uffeli! Ai saakeli! Ai vitsi! Tää on ihan uskomaton. Miten tää on mahdollista? Tuun sen kiveksissä. Ai sairas. Nyt meikä ottaa tästä kyllä snappia ja Instagramia kuvaa. Siis tämähän on ihan käsittämät. Oi vitsi, toi oli kova. Uff veli on virallisesti puukkobiisi. Tsekka toi. Kato mikä se on. Nyt. Se on ihan se on, onks toi Factory nyy? Lopetan nyt jo oikeesti ajois. Unboxat. Hei Jimmy, kansiks me mennä nukkuu hetkeksi? Tää puhuu vaikka tänään omistajalle. Ei kiitos, tää oli vaan chatin ansiosta mahdollista, että toi puukko tuli. Se oli teidän Uffeli huutelun ansiosta. Se on vaan, tää kunnia menee kaikki teille. Se on vaan teidän syy, ei oo mun syy. Tää on kiitos teille kaikille, jotka katso tätä striimiä. Huhhuh. Siis tätä ei oo edes tällä hetkellä tuo... Moro Factory ny oikeesti. Suck a dick. Siis joo, tota jos toi marketis tällä hetkellä, kun toi on niin hito arvoksi. Oikeesti? Joo, toi yli 4 punttia. Älä jaksa. Kyllä toi oikeesti siis... Ei vitsi, tää on niin kova juttu mulle. Mä luulen, että sieltä tulee oikeesti joku ihan paska, joku teet sä flip night, joku... AITE! Money was fucking made! Ylpeä lapsesta!